iltaa. Sinnehän on lähtenyt, niin Preekolla huristella niin kaffet. Braunin keitihän mulla on tuo sitten tuo pääkeitin nyt, mutta tämä on tämä sekondari, vähän niinku veneessä sekondari vepo. Ja se on Preeko. Aika pieni on tuo keitin, tuo 10 kupin, tuo 6 kupin. Tonnilla koko ero. Kuka se tiellä sanoo, että hölökyti. Joo, vielä se puhelu. Tuossa on tuommoiset tullut, niin piti ostaa tuota uusi. Tuo. Pyykinpesukone. Kepäs kaahtumisen sitä entistä. Katsotaanpas. Tiellähän tämä on tämmönen pientä täytettävä malli. Enhän minä tätä ei uutena edes ostettu. Käätettynä, niin ei tämä pitkään kestä. Ja tämähän joku 4 kiloa. Nähän tänne sovi mitta. Porukka jaa, sillä nyt vaimohuuti, niin liikkeestä tuovat se konne. Uuden konne, niin eihän tämmöisellä. Uusi kone on nyt 7 kiloa, niin katsotaan sitä sitten. Että joo. Maistanpa tuossa Preekon kahvia ja kyllä se ihan juotavata on. Ihan juotavata on, mutta tässä on sitten tämä, kun tuo mikä vitun tippalukka kun tämä, niin välillä pursuu vaan nuo kahvit tuota yli. Tän asti äsken loriisi näitä, kun vittu ei pysy. Kyllä tässä vähän tämmösiä lakkeutuisia pikku oireita jo olla tässä keittiössä. Annetaan nyt Preekolle armoa vielä, mutta ei nyt kahvi ollut sen pahemman makuusta, että toistaiseksi niin ihan hyvä. Tai ei nyt hyvää voi sanoa, mutta keiskiverta. Kyllä sitä juop. Mitkähän ne nämä on? Mikä tämä on? Tämmöset. Johon ne reikkänä nämäkin mä. Aqua Glide Personal Lubricant. Original Aqua Gel Sensitive for Intimate Use. Long Lasting Glide. Semmoset olis kyllä mahdollisia nuo performanssivideot, jos haluat katsojat haluaa nähdä erilaisia performanssi videota, niin semmoset voi olla mahdollista. Että minähän on tehnyt, nehän on niinku performanssi semmoista taidetta. Minähän olen semmonen niinku taiteilija. Minähän on semmonen niinku taiteen semmonen. Minä luon mielessä semmosia esityksiä ja sieltähän on kaikki syntynyt, mitä lyhtytanssit. Lyhtytanssi on performanssiesitys. Mitäs muita? Kyllähän sitä löytyy. Siellä on aika syöntihommat. Piti huomusta. Siellä ottaa 2. Tämä söpi ulkona ja nuo söpi sisällä, kun ne muuten toistensa ruuat mennään varastamaan. Ruuno on se possu. Ja tämä on kanssa. Nämä on 2 niitä. Nämä on niinku sikaosastoa tämä. Tämä varastaa muiden ruuat. Hei! Hei! Nyt lähdetään, minähän teille ruuat. Tanskan dokitse on tiellä. Sitten sikaosasta on tuolla. Hirveitä jeläkiä. Tuossa on niinku noin korkeilla jeläkiä, kun turpa hyppii liikkunnon vasten. Siellä lähti takka pielle. Jahtivahti. Vai jahtivahti energiat. Hei! Istu!
se jäi sit kanssa. Noin, hei! Istu! Ole hyvä. Ja tahvokanto siitä. Noin.